Enduro nousu väli. Oi oi. Tois muutama hyppy. No right. Nää pitää oikeesti ihan pieniä. No ai toi oli hyppy. Jep, jep. Annetaan yö mennä ensin. Ei tarvi perässä hiilosta. Aha, mä tulin jotain pikapolkua tossa. Kunnon väriloista. Sopii. Tästä pitäisi mennä oikealle, mutta mennään vielä vähän matkaa suoraan. Työnnetään sitten vaikka ylös. Oi, oi, oi! Käviks mitä? Ei käynyt. Ihan tota... Oi vittu. Kireitä ketjuja.
vielä jatkaa. Muta. Lehti. Tu päivän lehti. Ja ylämäki. Siinä oli Enska. Ui. Otti keskiö vähän kiinni. Siinä tulit se kiveltä alas? Tuli jo. Hyvä. Koneura. Tää meni. Ja iso vaihe silmässä ja sitten alamäki. Olisiko tää linja parempi? Nyt on reidet lämpimät. Tämän Lady Droll George. No, mikäs vaihe mulla oikein on? Jep. Vai tämmöstä? Aikamoista kivikkoa. Joo, aikamoista kivikkoa. Vähän yllätti muutaman kerran tossa. Crossfittiä. Yes. Yes. Lukko kiinni.
kiva pätkä vetää joskus rallilla. Oho, lehtikasa. Missä ne kiveet on? Se oli kyllä enskapätkä toi. Ihan paras linja on ollut se. Tässä on hyvä baana. Tuossa on hyvä hypyn tuosta lopun juuresta, mikä meni. Niin joo.